No tervepä taas. Sehän olisi testin aika jälleen kerran ja tämähän on samalla myöskin toivetesti. Mutta katsotaanpa minkälaista löytyy rasiasta. Noin. Elikkäs grillilautanen. Ja, tässähän on isot ranskalaiset, jauhelihapihivi, sitten taas on Berliinin makkara, kananmuna ja ananas. Mutta minäpäs leikkelen vähän noita juttuja tuossa, niin maistellaanpa sitten, mille maistuu. Joo, jatketaanpa siitä. Leikkelin tonne kannen puolelle noita makkaraa, pihiviä, kananmunaa ja ananasta, niin ajattelin, että siinäpä on Järvigrillin isot ranskalaiset nyt sitten niin kuin tässä annoksessa. Annoksessa nyt piti olla. En nyt tiedä, näyttääkö ne on nyt niin isoilta, mutta maistellaanpas. Nämä jonkun aikaa kerkestä olla valitettavasti tässä rasiassa, niin on varmaan vähän pehmentyneet, kun en jäänyt siihen rillin pihaan syömään. Aurajuusto on kyllä ihan, otin tosiaan kun toivetesti, tämä on, tai siis aikoja sitten jo on tämä toive esitetty, että Järvigrilliltä, eli Puokkarin grilliltä, grillilautanen ja siihen aurajuuston lisäksi. Niin nyt sitten pitkään mietin, että otanko tämän vai otanko jotain muuta, koska on kuullut, että Puokkarin grillin nämä ranskalaisannokset ei ole kovin isoja ja näin, mutta kyllä tässä nyt onko näin, että yllättävän reilusti on odotuksiin nähen niin ranskalaisia. Ja tosiaan otin aurajuuston sitten lisäksi, niin kuin toiveessa oli, tuo aurajuusto maksoi €20 lisää. Mausteita tässä on aika vähän, niin kuin näkyy. Otin kaikki muut mausteet paitsi kurkkusalaatin. Tuossa ei kovin paljon sinappia eikä ketsuppia oo. Tuolla on normisipuulia. Tuossa on valakosipuulia. Aurajuusto on, no, onhan tuota nyt, sanotaanko näitä odotuksiin näihin sitäkin on enemmän. Mutta €20, mitä tuo makso lisää, niin olisi ehkä voinut vähän enempikin olla. No. Makkara oli reilun kokoinen. Berliinin makkaraa pitäisi olla ainakin listan mukaan. Ehkä olisi pikkusen voinut tätä makkaraa paistaa. Makkaraa paistaa reilummin. Jonoa siinä ei kyllä ollut, että kiireen piikki ei ainakaan mene se. Joo. Tosiaan toivetesti. Ja tämä on tosiaan kauan sitten, niin kuin moni muukin toive on esitetty. Minähän niitä toteutan aina omassa mielivaltaisessa järjestyksessäni. Toivoja oli Henna Westerinen. Ja siksi sanon nimen kokonaisuudessaan, koska hän sillä nimellä tätä toivoi. Ihan kommenttikentässä jollakin videolla aikoinaan. Ranskalaiset on ihan hyviä. Jonkin verran toki pehmentyneitä. Suolaa on ihan, tai ehkä saisi suolaa olla pikkusen reilun masti. Niin kuin yleensä aina. Ja. No toki tämä aurajuustohan tuo lisää suolaisuutta.
Minun mielestä on vähän turha isot nämä oheisrasiat. Tai nämä kotelot. Tai kolot. Tai saisi olla silleen niinku... Yli puolet pitäisi olla tälle. Silleen niinku näin. Näin tilaa. Mutta niin kuin sanoin, että odotin tämän olevan pienempi annos. Musta niin... Ainahan sitä toivoo, että sitä sais vähän enempi rahallisen vastinetta. Makkara on ihan ok. Pihvi on ihan normi jauhelihapihvi. Ei ehkä ihan niin eineksen makuinen mitä joissakin paikoissa on. Joo. Hintaa tällä annoksella ilman aurajuustoa niin on 9,20 €. Ja koska aurajuusto maksoi 1,20 €, niin annoksen hinnaksihan tuli silloin 10,40 €. Silloinpa kurkkuja. Varmaankaan en olisi päätynyt muuten tähän annokseen, mutta tämä tosiaan toivetesti, niin ajattelinpa nyt sen toteuttaa. No ei oo kummonen. Ei oo kummonen salaatti tämä kyllä. No joo. Menettelee. Tuolla vähän valkosipulia. Reilua murskaa kyllä tää valkosipuli. Karkeeta tommosta. Olipa yllättävän mautonta. No. Ihan syötävä. Otapa kanan munaakin tuosta. Kennäkö noin päin, niin näkyy nuo tosiaan suunnilleen puolet noista makkarasta, pihvistä ja kananmunasta. Leikkelin tähän ja tosiaan tuon ananaksen leikkelin kokoon. Tähän tälle sanois. Annas koko nyt kyllä. Sanotaan, että pikkusen yllätti. Siihen mitä odotin pokkari annoskooksi. Mutta niin, kyllä tämä niinku syö ihan kevyesti. Kevyesti kyllä syö ja normihinnalla tosiaan 9,20 hintaa, niin en nyt sitten tiedä. Minun mielestä kestäisi olla pikkusen enempi ranskalaisia. Nämä muuthan tässä on niin sanotusti itsensä kokoisia. Ihan perus. Maultaan perus grillilautanen. Aurajuusto tuo oman lisänsä. Lisää hinnalla toki. Joo, mutta no. Tää on vähän siinä ja siinä, että ostaisiko toisen kerran. Mun mielestä niitä ranskalaisia saisi olla enempi. Ja jos tästä makkarasta tosiaan, niin makkara olisi olla pikkusen paistuneempi. Ja näin, mutta niin nytpä on Hennan toive toteutettu. Ja näin. Puutu kun arvosanaa. Arvosanaksi annetaan tälle vahava 3,5/5.
5. Joo, mutta minä jatkan syömistä. Niin eipä tässä siis tämän kummempia. Palaamme asian kun aihetta ilmenee ja nämä kuvat ja nämä tunnelmat. Se on moro.